todettu, että löylyä on Amtix yhteistyökumppanina. Näin mies lähtee viimeisen tarttuun. Luokka 2 ja rautarakenteet Hannu Matikainen, öljytukkuka ja Päri 208 heppaa tuossa 1600 lähtee. Rauno Nokian urheiluautolla Ford Fiesta ST:llä tuona luokka 8 olevan Topasen kaluston. 240 heppaisella 2,4 koneella varustettu VV 1303 neitseellisen valkoinen. 314 Huovisen Osmo 3. 150 Racing Mika Rautia. On ollut muun muassa 6. luokalla ei siinä mitään ja karmeata vauhtia ja Loulelaisella tulospalvelukaveriamme Jokia Varusenen Jokia vähän nöyrytettiin, hänet pantiin akkojen kyytiin siellä. Sieltä sitten Pietikäisen Matti. Luokassa 13 senioreiden 2 luokasta kakkosena, eli se lähtee aina luokkansa viimeisenä, joka sillä pintokoneinen kumppaneita 120 pyttyä ja näin Hirvijärvi siellä ykkösenä yhteisen Jorma-sarjalaisissa 27. Huovisen Osmo 8. Hannu 9. kun se tykkää käydä ajamassa täällä Suomessa näin. Vietti viikon Suomessa ja tuli tänne ajamaan kilpaa ja Vaasa nelonen nuo sijoituksen kumppanina hänellä ja Rovanen lähtee. Näin lähtee sieltä nyt. Kari Tasanko Espoon urheiluautolla. Mikko Vesilainen mies lyö paukut. Toinen mahdollisuus, mitä näyttää ainakin tuo Arolan Harrin Ilve vähän semmoiselta tuossa tuon ekakisaan ja oli 2 siellä alle 1200 luokan kuljettajista noilla Special Salon luokan enintään 14 kaverit ovat näitä 15 kavereita 8 ja aloitti ykkösen Niemisen Harry viivalla ja näin Hokkanen lähtee sieltä. Kuusinen Teemulla, Kerimaan voittajalla, Lapinlahden voittajalla, Kokkola 2. yhteistyökumppanina Puuppola Oy, eli näin. Ja ruvetaan katselemaan Mäki-Tammelan Juhon suoritusta, eli numero 23 Juho Mäki-Tammela Toyota KTC Group Oy, Ykakon Oy. Pisteellä voitot kaikissa tähän asti ajetuissa osakilpailuissa, niin Keravalla Auto Arita Toyota Financial Services kumppaneilta, mutta tässä äskeisessä luokassa 9 nuo alle 1400 Special Salon luokan vireiset ajokit ja näin sieltä 2. 3. Vario 4. Tässä on tuo 4 kärki tuolla Susukissa. Lähtee tuolla hopean harmaalla voittoa. Kuusisen Teemu 2. Mäki-Tammela Juho siellä 3. koneella varustettu Monster RT 7-kuutioinen kone Emutrade Oy, Enial Oy, Porin teräspuulla. Noita yhteistyökumppaneita 2 kertaa Eestin nuorten rallisprintsarjan 2. tilaa ja ehjää ajoa joka kisassahan mies sieltä hakee, kun Skoda lähtee näin sieltä nyt sitten
kolmen kärki, kun sieltä nyt sitten tosiaan Veksan Sami hetken päästä liikkeelle pilkkoset kumppanisi varan hankintaan noita pisteitä myöskin, kun sieltä saadaan sitten Forssemin Aleksille aika 1.51.01 ja menee kolmanneksi, menee Luhtaniemen ohi kolmanneksi tyylikkäällä. Tuo Polven Esa, hänellä on siellä kuuluttajamakkeessa väärä tieto, mutta se saadaan sieltä kyllä sitten näin päin siellä ja sitten hyvää aikaa ja näin siellä näyttää tulevan muutamia hylkäyksiä, eli numero 12, sitten numero 16 ja Nooran aikaa tuolta tiukasti tuolta tuo 3,5 nelivetoajoksi siellä menee ja tuolta rallipuolelta ja tosiaan Maxias Oy, Pirkanmaa Porakaivo, Enset Oy, Pekka Siuko, Mestari Team 57, 15, Tanelimäki kolmantena 2.21.93, Noora Altakangas kakkosena 2.29, 20 tuli Tommi siellä 1.47.72, sillä oltaisiin sitten jo 41 on kerännyt pisteet. Oikein, että numero 40 sieltä ottaa siinä tuon uuskinen, mistä minä nyt löydän tuon Taiskon ajan tuolla, elikkä Larion Taisko 1.54.91 ja Isä Ilmo 1.47. Kyllä se Ilmon kohdassa vielä pysyy se perheen valtikka niin sanotusti tuossa Larion poppoossa. Kun siellä nyt taitaa olla sitten, onkohan siellä paali siirtynyt tai keskeyttää, eli onko nyt Mäntykoskella ongelmia, onko auto pahassa paikassa siellä, hankalassa paikassa, joudutaanko lähtö keskeyttämään. Lähtee niin nopeasti. Viidentenä Kortesniemen Eero Honkajoen moottorikorttansa. Komea matikka menee tuonne. Sieltä lähtee 125 heppaisella 14-satasella. Se olisi hyvä, että saataisiin nuo nuoret tuolta pois tuolta nakkarilta mummoja potkimasta ja saataisiin tuossa ensimmäisellä vedolla se, että Hatakan Tommi oli ykkönen ja Kuusisen Teemu oli kakkonen siellä. 15 sadasosaa oli eroa, eli nyt lähtee Kuusinen varmaan nälkäisenä hakemaan kyllä tuota aikaa sen verran paremmaksi, että pääsisi Hatakkaa. Kyllä niin, että kamera toisella puolella. No niin, ja näin näyttää muuten siltä, että sinne tuo mustan puhuvan Mitsubishin keula myöskin tulee, kun Hatakka lähtee. Sieltä lähtee todella vauhdikkaasti. Se ensimmäinen Suzuki Swift-kuljettaja ajaa eka asfalttikisaa ja ihan mukavasti siellä lähdetään. Tori vie kuitenkin 36.50, mutta tasanko nousee. Ja Tuusulan huolto ja putki. Puhdistuspalvelut, Järvenpään hiekkapuhallus, Optio Rakennus
ja Onnella matkailu.fi, eli kannattaa siellä heidän 435 nätisti teepattu ajokki Pekas Teräskuulla noita yhteistyökumppaneita tuolla Salmisen Nikolla, ja näin sieltä saadaan Tenhosen Laurille aika 1.58.20 parantaa Salon Toni 2.03 40 parantaa 8 sekuntia, Luhtaniemen Jani parantaa 2 sekuntia, 1,5 sekuntia 1.57 lähtölupaa, ja Paanaselle Jere siirtyy sieltä tuonne lähtöpaan. On ilmoittautunut muuten koko sarjaa, mutta oli Keravalla ja sitten hyvin tehty quattrohan hänellä oli siellä, ja näin Jere lähtee sieltä sitten seuraavaksi yhteistyökumppaneita, ja kiitokset laatikon fiksausta Mikkolan Mikalle, ja ne kiitokset meni nyt sitten perille.